Moro, mä oon Antti ja mä tilasin mun elämäni ensimmäisen 3D-tulostimen ja nyt mä ajattelin tehdä teille tässä tämmöisen pienen videon, että mitä tämmönen täysin 3D-tulostamista tietämätön ihminen saa aikaiseksi ja minkälainen prosessi on ottaa tulostin käyttöön. Tai no, lisätään nyt sen verran, että kyllä mä nyt sen verran tiedän 3D-tulostamisesta, että mulla on muutamilla tutuilla 3D-tulostimia ja mä olen heille muutamia malleja sitten lähetellyt ja he ovat mulle tulostaneet jotain, mutta itse en ole koskaan tehnyt mitään konkreettista tulostimella, enkä ole semmoista omistanut, joten katsotaan mitä tässä käy. No niin, siinä se nyt olisi sitten, eli Pampulapin A1 Mini ja laatikosta löytyvät tykötarpeet ja nyt täytyy sanoa, että miehenä tässä on nyt pitkästä aikaa semmoinen fiilis, että on ihan pakko aloittaa tällä ohjekirjalla, koska ei ole nyt yhtään mitään hajua, että sen verran mä nyt tuosta keksin, että tähän tulee tolle filamentille tuo teline ja filamentti on sitä nauhaa, josta tulostetaan, mutta sekin on vähän mielenkiintoista, että ilmeisesti sillä ei ole mitään suomennosta, kun joka paikassa puhutaan filamentista. Ja sitten nauroin tosiaan, kun en oikein tiedä tästä aiheesta yhtään mitään, niin tämä tässä on Purge Viper ja ei ole mitään hajua, mitä sillä tehdään ja sitten vähän jotain muuta osviittaa. Mutta tässä oli tämmöinen pieni muutaman sivun kirjanen, niin seuraavaksi mä luen sen läpi ja katsotaan, että mitä saatiin aikaiseksi. Siinä meni semmonen noin 20 minuuttia ja se olisi nyt sitten silleen niin kuin NS koottuna. Ja jos tästä nyt nopeasti kerron, mitä tässä ohjekirjassa oli, niin ensin tästä takaa poistettiin tämmönen muovinen pidike, joka on pitänyt tulostinvartta tuossa paikallaan. Ne oli 4 ruuvilla, poistettiin siitä ja sitten sen jälkeen tämä levy tästä näin, niin varmistettiin, että kun siinä on 3 ruuvia tuolla alhaalla, niin varmistettiin, että ne on niin kuin kireellä kaikki. Ja sitten sen jälkeen laitettiin tähän tämä Purge Viperi. Se työnnettiin siihen paikalleen ja ruuvattiin siihen yksi mutteri kiinni ja sen jälkeen sitten tämä filamenttirulla, niin tuohon ruuvattiin kiinni tuommoinen levy, mihinkä toi teline tipahti ja se rulla pääsi sitten siihen paikalleen. Ja tämän jälkeen tuli sitten tämä teknisin osuus, eli laitettiin se rulla, niin tässä on tämmöinen muoviletku, joka menee täältä rullasta tänne tulostin päälle, niin se filamentti laitettiin siihen ja laitettiin se rulla siihen ja sitten tämä putki siihen paikalleen ja sitten siinä on semmoinen huomio, että kun tässä on tämmöinen johdon pidike, että nämä johdot piti nostaa sillä tänne ylös, että ne pysyy siinä ja se on varmaan nyt sen takia sitten, että toi toinen virtajohto niin ei sitten retkota siinä, mutta simppeli vaihe sekin oli ja sitten seuraavaksi voisi vaan vetää virrat päälle ja tässä nyt oli mukana nämä kaikki tykötarpeet, niin yhdellä kuusiokaloavaimella sai ne kaikki mutterit siitä kiinni ja tänne jäi nyt sitten vielä jotain puhdistusainetta ja sitten tuolla on tuommoinen partakoneen terä, millä voidaan levyä sitten putsailla ja sitten tuommoinen mystinen putki, jossa oli joku jousi, siitä en tiedä. Ja sitten tässähän tuli tätä valkoista filamenttia mukana 20 grammaa, joka nyt vaikuttaa aika pieneltä, että tässä rullassa on nyt kilo tätä matta PLAta. Mutta semmonen vartti 20 minuuttia siinä menee ja hyvin yksinkertainen juttu ja ohje oli hyvin selkeä, mitä pitää tehdä. Sitten kun tällä löi tästä käyntiin, niin se rupesi tekemään tuommoista 7 minuutin mittaista kalibrointia, jossa se nyt sitten tekee, en tiedä mitä se kalibroi, jotain noiseakin se siinä puhui ja sitten se olisi vaan ollut puhelimella yhdistää tuosta QR-koodista, mutta koska minä vihaan sovelluksia puhelimessa, niin ajattelin tuosta tietokoneelta sitten lopuksi yhdistää sen
Se on nyt kytkettynä tuohon langattomaan verkkoon, niin sen saa kytkettyä sitten, mutta nyt täytyy vielä pari minuuttia odottaa, että tuo kalibrointi on valmis. Lähti sitten ensimmäinen teos tulostumaan. Sieltä tulee tommonen mun omalla logolla oleva avaimen perä, jos se tuosta nyt vielä näkyy. Ja no, tossa se näkyy tietokoneen ruudulla, eli yhdistin sen nyt tuosta tietokoneelta tohon tulostimeen ja sen verran sen oli ollut virhettä, että toi filamentti ei ollut ihan tarpeeksi pitkällä, niin se aluksi valittiin, että filamentti on loppu, mutta sitten kun tökkäsi sitä vähän pidemmälle tonne putkeen, niin se lähti sitten siitä menemään, ja siinähän tuommoinen hieno AS-logo nyt sitten tulostuu, ja tietokoneeltakin sitä voi seurata. Täytyy vähän katsoa, että miten tuota kameraa mahdollisesti pystyy tuossa sitten säätämään. Ja tälle oli arvio 14 minuuttia ja siinä on nyt sitten 220-asteinen tuo tulostuskärki ja levy on 65-asteinen. Ja siinä se nyt sitten rullaa ensimmäistä tuotostaan. Ja tämä meni nyt oikeastaan sitten niin helposti, että kun mulla oli toi malli valmiina, palataan siihen myöhemmin, mutta ei tarvinnut mitään, niin heitin sen vaan tuohon softaan ja sitten keksin, kun miten se avataan siitä ja painoin paria nappia ja lähdettiin valmistelemaan. Ja sitten kun mulla oli tää yksi lisäosa tässä vähän ihmeellinen, että mikä se on, niin se on itse asiassa se siivoo suutinta siihen ja sitten se heittää noi jämäpalaset, pistin sinne tommosen muovirasian, mihin ne tipahtaa, mutta odotellaan hetki ja katsotaan, mitä me saadaan aikaiseksi. No niin, tässä on nyt sitten ensimmäiset tulostelut takana ja minkälaiset fiilikset nyt on, niin täytyy sanoa, että oli kyllä helppo prosessi, että jos verrataan, että pitäisi asentaa normaali paperitulostin Windowsiin, niin tulisi varmaan enemmän ärräpäitä eikä onnistus, mutta tämä oli todella helppo prosessi, eli siinä se nyt on, ja tuossa reunassa näkyy nyt vähän ensimmäisiä tulosteita, mitä olen tässä tulostellut ja testailut, niin täytyy kyllä sanoa, että sen jälkeen kun tuon laitteen tuosta kasasin edellisessä videon pätkässä ja näin, ja sitten sovelluksen kautta se Pampulapin oma sovellus niin on todella helppo, koska sieltä saa vaan napsit malleja ja painat, muistat valita vaan oikein tulostimen, niin se heittää sulla sen siitä sinne ja parilla nappauksella se lähtee tulostumaan ja ei ole mitään niin kuin erikoista sen suhteen. Pienenä lisähuomiona, mikä tuossa nyt tuli, niin sen tulostimen mukana siinä paketissa, niin siinähän tulee vaan tämmöinen 20 gramman pätkä tätä tulostetta nykyään, että tuossa toi musta, niin sen mä tilasin erikseen, siinä on kilon rulla, ja sitten tuolla takana näkyy noita 4 kappaletta tommosia rullia, niin sain ne yhdeltä tutulta, kun ne on niitä Pampulapin, että aikaisemmin tuli tommonen 200 gramman rulla, mutta nyt tulee tosiaan tämmönen nihkeä 20 gramman rulla, joten alussa kannattaa tilata sitten sitä filamenttia, että pääsee tulostelemaan. Mutta nyt kun on filamenttia ja on saatu tulosteltua, niin tää on todella helppoa ja hieno laite ja hirveän jännittävää tälleen niin kuin 40-sellekin tässä miettiä, että mitä sitä seuraavaksi tulostas. Ja totesinkin tuossa, että oikeastaan koko tämän prosessin hankalin vaihe on odottaa, että se tulostus loppuu, että pääsee tulostamaan seuraavaa. Mutta kyllä nyt tämän ammattilaisen mukaan sekin hiipuu tässä jossain kohtaa, mutta suosittelen Pampulappia ja todella helppo prosessi.